Jonelle derbilläsi pitkin lähikuntia. Bongaa, riparikaverisi bussipysäkiltä. Jää rupattelemaan, Tyty myöhästynyt bussista. Seuraava tulee 2 tunnin päästä, koska Lande tarjoudu heittämään ja lainaa kypärääsi herrasmiehenä. Ebin Outlaw, päristelyt Tytyn kämpille. Tilava maalaistalo. Voisit toki jäädä hetkeksi, jos sulle ei kiire oo. Tarjoan vaik limutee. Tyty, rojahda sohvalle. Tyty tuo keimaillen sitä limua. Suddenly a wild, kutitustappelu. Saamuna seisomaan pystyssä. Onnistu peittelemään sitä. Tyty käpertyykin kainaloon. Pitkä rauhallinen hiljaisuus. Että sä Nymi oot hikinen. Voisit lainaa tota suihkuu ja pyyhettä täältä. Suostu jatka. Silti kutitusta. Tyty saa päälleen limua siinä metakassa. Kiihotu. Ja moi pitää mennä suihkuun. Älä oo kauaa. Munkin pitää pestä nää limut päältäni. Suihkuttele kestoerektiosi kanssa tovi. Tuun ihan just sinne hei. Olit sä sitten siellä tai et? Älä edelleenkään saa jöpötystä laskemaan. Kuule. Kuinka pukutilan ovi aukeaa? Hetken kuluttua. Pesutilan. Ovi aukeaa myös. Isäsi kurkistaa pesutiloihin ja näkee sinut. Ai se tyttö ei ookaan täällä. No hyvä. Mitä vittua isä? Nyt on hätätilanne. Isä paskantaa lattiakaivan päälle. Paskon nyt selällesi poika. Isä vääntää sinut kaakelilattiaa vasten vatsallesi makaamaan. Paska ejektoituu selällesi. Isä hieroo sitä selkääsi vasten ja kysyy, tykkäätkö poika, tykkäätkö? No jos ihan totta puhutaan, niin en kyllä hirveästi. En kyllä minäkään. Luulin, että sä tykkäisit. Ei koskaan puhuta paska-episodista isän kanssa.